Morjesta! Se on Salosen Samuli Trainers Housesta tässä, moikka! Ja mulla on tänään vieraana mun kollega Turusta, Mira. Ja hei vaan! Kysymys hei sulle, Mira. Turun toimisto on nyt vuoden verran ollut toiminnassa. Ja te olette sinne rakentanut aikamoisen soittotiimin. Niin kyllä. Mitkä vinkit hei antaisit, kun lähtee ihan nollassa rakentamaan soittotiimiä, mikä tekee erityisesti outbound-työtä, niin mitä pitäisit mielessä siinä? Joo, no tärkeintä siinä, kun lähtee uuden tiimin kanssa tekemään soittotyötä, on se, että kerää semmoisen porukan, missä on yhteistä se tahto ja halu onnistua ja hyvä energia. Ja sitten totta kai se, että on tavoitteellista porukkaa ja ihmiset on valmiit tekemään töitä sen yhteisen tavoitteen eteen. Ja ehkä tälleen niin kun tiimin johtajan, tiimin vetäjän näkökulmasta, niin tosi hyvä selkeä plääni, mitä sitten systemaattisesti ja tasaisesti seuraa, niin vie itseä ja tiimiä sitten kohti niitä yhteisiä tavoitteita. Jes, mikä loistava vinkki. Eli jos oot rakentamassa soittotiimiä, niin ota noi vinkit talteen. Moikka! Moro!